amazing. Amazing. Amazing race. Yes, this is amazing race. No niin. We are sisters from Finland. Tytti, Tuula. And we are old woman. I'm 75 years now, and I have been 10 times Camino. Okay. This year it was awful because it was raining so much. Okay. So much. Yeah, today. But nice. This is nice. Yes, we think about we are here 3 weeks, but now today we decided we go home so soon as possible. Okay. Possibly. Joo. Spirit is good. If you go one time Camino, you are always Pilgrims. you are always pilgrim. Okay. That's right. Ja olemme olleet aikaisemminkin yhdessä Caminolla. Ja kovasti olimme ihastuneita, eli odotimme sitä samaa, mitä me olimme kokeneet aikaisemmin. Mutta nyt tuntui siltä, että se on nyt koettu, että tämä oli tämä mahdollisesti viimeinen kerta. Okay. Mutta aina olemme saaneet apua. Aina Caminolla autetaan toisia. You help always to... Each other, joo. Yes, good. It's good. Spirit is good. Yes. Kyllä. Kyllä. Eli nämä ihmiset tekevät sen, että täällä on ollut hyvä olla. Yes, people made feeling here. You have always Camino here. Pitikö meidän puhua suomea? Mä sanon, että se on irrottautumista kaikesta arjesta ja siellä kotona olevaa. Tää on jotain niin semmoista innostavaa. Kun tulet Caminolle, et tiedä mitä lähdet hakemaan, mutta löydät sen.